Hyvää päivää. 25. helmikuuta, sunnuntai, lepopäivä. Aurinko onneksi meni pilveen, saa pitää lepopäivän. Joo, katsotaanpas. Mitä täältä löytyy? Viro 100 vuotta, onneksi olkoon. Miinus 30. Ai, se on aika paljon. Sitten tuli kultamitali. Mitäs sitten? Joo. Bodomjärvi. Joo. Hätäraketteja. Köyhyys. Joo. Juu, tänään ei mennäkään nyt. Vähän huilataan. Mä ajattelin, että nythän olisikin hyvä sitten käydä kaupassa ja sitten jos yrittäisi tehdä kauppakassin tässä näin, mutta sit pitää muistaa, että ei osta vihreitä tuotteita. Joo, mutta katsotaan nyt mitä sitä keksii. Kevät on peruttu. Toi onkin oikeastaan mielenkiintoinen juttu. Sehän voisi olla jopa hyvä asia. Että talvi kestäisi mahdollisimman kauan, vaikka koko maaliskuun. Sitten vasta huhtikuussa tulisi yhtäkkiä, tulisikin kevät. Kyllä se jossain vaiheessa kuitenkin se kevät tulee. Ei se nyt voi loputtomiin kestää se talvi. Elikkä sitten alkaa, sitten on jo niin lämmin, aurinko lämmittää tosi paljon. Elikkä sitten ne lumet sulaisi tosi nopeasti. Elikkä se loskakeli menisi nopeasti ohi. Vai haluuks joku ihan välttämättä sen loskakelin kestävän koko maaliskuun, että on semmoista loskapaskaa. Toihan olisi hyvä. Mitä silloin välillä kestääks hirveä hinku aina, että sulaisi jo lumet. Sitten marraskuussa, tuossa alkutalvi, tulisi jo lunta. Mitä silloin välillä, koska se tulee se lumi? Niin älä odota marraskuussa lunta. Siirretään sitä talvea niin kuin eteenpäin. Mitä sillä on väliä, minkä nimisessä kuukaudessa sitä lunta on? Odota vasta joulukuussa lunta tai tammikuussa. Niin sitten problem solved. Elikkä, joo, näin se menee. Joo, nyt onkin hyvä kuvata tätä työmaata, kun on sunnuntai, niin ei ole täällä
kyttääjiä kyttäämässä. Mitähän siinä on? Siinä on jotain putkia menee niin virusti. Se on ihan mielenkiintoista katsoa tällaista, niin kuin miten, mitä siellä tapahtuu siellä niin kuin maan alla, ennen kuin ne on valmiita. Aina sitä tässä valmiissa maailmassa tottuu. Kaikki on itsestään niin kuin aina valmiina. Mitä ei tarvitse tehdä itse, sen kun vaan löhöö. Sen kun vaan istuu sohvalla ja lurkkaa ylilautaa joka päivä ja ei tee mitään. Niin, mutta jotain putkia siellä, lämpö, mistä tulee kaikki. Niin kun, katsotaan, päästäänkö me tonne lähemmäs, vielä lähemmäs. Sitä tottuu semmoiseen yltäkylläisyyteen. Mutta ei ne sinne itsestään mene ne kaikki. Se itsestään tapahdu. Tai niin kuin, joten ei hölöi lässytetä nyt mitään, kun kuvataan. Nyt kuvat puhuu enemmän kuin 1000 sanaa. Tässä on aika mielenkiintoinen juttu. Älä puhu.